tällä hetkellä tuolla kärkipaikka, mutta Lopesilla siis edelleenkään ei yhtään varikkostoppia ole tehty. Ja se on Alvarez, Juan Cruz Alvarez, joka on pihalla sieltä 15, eli ei vaikuta nyt suoranaisesti tuohon kärkitaisteluun. Tässä nähdään tuo tilanne, siinä on kovaa kisaa Clivio Piccionen kanssa, ja se päästyy sitten siihen, että Alvarez menee hiekoon. Siinä oli ihan omaa virhettä, että yritti vain jarruttaa liian myöhemmin.